No, mitäs Niemisen Jesse? Mitäs oot ajatellut ruveta tekemään? Rikolliseksi. Rikolliseksi? Jahas. Jahas. No ei näillä sun numerolla ainakaan talousrikoksia ruveta tekemään. Sä oot reputtanut kaikki matikan kurssit. No, pankkiryöstöjä, eiks ne oo? Pankkiryöstäjäksi? Niin. Kö? Jaa, että miten sinne päästäs? No pankkiryöstäjäksähän pääsisit parhaiten silleen, että rupeisit poliisiksi. Koska silloinhan sä tiedät, että mitä ne poliisit tulee tekemään, kun ryöstät sen pankin. Mutta ei näillä sun papereilla kyllä millään päästä poliisiksi, että sunhan pitäisi osata lukea tahi kirjoittaa ja sinä et kyllä osaa kumpaakaan näiden hommien puolesta. No, miten sit pienempiä näpistyksiä? Niin pienempiä näpistyksiä. No sit se varmaan olisi joku vartija stevaarilinja pitäisi käydä siihen, että tietäisit, että miten ne siellä toimii. Mitäs se nyt sitten näyttää? Onko se paha? Vartijalinja. No mitäpä lottoot. Ei se varmaan hirveen paha. Ei ne hirveen fiksuja siellä ole. No ei ne nyt hirveen fiksuja ne vartijat oo. Ja... Mutta kyllä mulla on semmonen kutina, että kyllä ne sut kiinni saa. Mutta toisaalta näin huonolla papereilla se, että päätyisit joskus vankilaan ja saisit katon pään päälle ja ruokaa pöytä, niin sehän olisi sun niinku elämäs mittakaavalla niinku aika lailla onnistunut elämä. Joo, että tosta noin vaan meit pihalle ja pöllit vaikka rehtori auto, niin kyllä ne kytät sut kiinni saa ja pääsit sinne linnaan. Nuorisovankilat on mukavia. Joo, seuraava.